Nerohierontakaari omatoimiseen lihashuoltoon. Sopii hyvin työpaikalle taukoliikuntaan ja ryhmäliikuntaan. Nerohierontakaari on valmistettu lämpökäsittelystä puusta ja on täysin kotimainen tuote. Niska, hartiat. Tässä on ammattilaistekniikan hyvä käsien liike. Ristiselkä, hartiat alhaalla, kämmenet auki, jännittämättä. Selän pitkät lihakset. Ja jos haluaa lihaskalautua, niin painetaan vähän ja hitaampi tempo sitä perinteisessä hieronnassa. Pakara, reiden takaosa, etuosa. Tästä voidaan käyttää eri kohtia kaaresta ja eri kulmassa pohkeet ja raajosa sydämen suuntaisesti. Viimeksi voi ottaa tuon jalkapohja, mikä on tärkeä. Käydään eri puolilta ja painellaan ja voi painaa ihan voimakkaasti, niin sielläkin on lihaskalavoja. Hierontakaarella voit myös hieroa toista. Maalikolta väsyy sorvet noin minuutissa, mutta tällä voit tämän asian hoitaa